kaivan tässä järvellä. Tää on tämmönen pikku järvi tämä toinen. Mä otan tästä pintapuolesta videokuvaa pikaisesti vain, että mä nyt en jaksa lähteä kävelemään tuonne kauheasti tuonne, kun tässä on tästä mettää näin paljon, niin ei viitti mennä tuonne lenkkarilla. Tällaisilla lenkkareilla meinaa. Tämmönen järvi on. Tästä saa kalaa jonkun verran kans. Ainakin tuota ahvenia tuloa ja varmasti haukiakin. Mutta mä en oo täällä kalastanut kyllä itse ikänä. Mutta mennään siis seuraavaan paikkaan.